No, minä olen Tarja Virtanen ja opetan ranskaa ja saksaa äidinkielenä kaikilla asteilla, siis alakouluilla, yläkoululla ja lukiolla. Olen lähiopettaja, etäopettaja ja hybridiopettaja. No, tänä syksynä minulla alkoi 12 etäopetusvuosi, joista 10 vuotta olen opettanut puhtaasti etänä. Ja nyt on toinen vuosi, jolloin minulla on myös hybridiopetusta. Taustasta hieman, että vuosina 2010-2011 Iitinkunta oli mukana opetushallituksen tukemassa kielitivoli-hankkeessa, eli Iitinkunnassa kyse oli Iitin kyläkoulujen A2 Saksan etäopetuskokeilusta. Meille tuli tästä kokeilusta heti seuraavana vuonna käytänne. Tällä hetkellä meillä on 3 alakoulua jäljellä, sillä 2 on lopetettu, mutta vaikka kyläkouluja on lopetettu, niin Saksan opiskelijoiden määrä on taas tänä vuonna noussut, sillä yli puolet kunnan nelosista aloitti Saksan opiskelun. Etäopetus ja siis myös lähiopetuskin, niin ne on koettu toimivaksi. Etäopetus on ollut aina reaaliaikaista, eli oppilaat ovat pääsääntöisesti omilla kouluillaan ja minä yksin lukiolla. Tosin oppilaat tulevat mielellään etänä kotoa käsin, sairaanakin tunneille, jopa Lapin matkoiltaan ja kerran jopa Espanjan lomalta. Tällöin tämä kyseinen oppilas istui ulkona kahvilassa aamiaisella perheen kanssa palmujen liehuessa tytön takana, että aika eksoottista oli. Ja kerran eräs perhe asui muutaman kuukauden Espanjassa ja lapset tulivat etänä Saksan ja Ranskan tunneille. Onhan näitä tilanteita ollut erilaisia. No, vuosi sitten kunnan säästöjen takia minut velvoitettiin opettamaan yhtä isoa 4. luokan ryhmää hybridinä. Ei siis perustettu 2 eri etäryhmää. Tässä hybridissä lähiopetuksessa minun kanssani on 19 oppilasta ja mukana on 2 kyläkoulua ja toisessa on 2 oppilasta ja toisessa 1 oppilas. Kyläkoululla on myös etäavustajat. Onneksi myös minä sain lähioppilaille ja itselleni luokkaan avustajan, joka on jopa saksan taitoinen. Tarvitsen tätä avustajaa myös avaamaan koneet ennen tunnin alkua ja laittamaan tekniikan kuntoon, sillä siirryn välitunnin aikana 2 kilometrin päässä olevalta lukiolta. Ja tunti pyritään aloittamaan kaikilla 3 koululla täsmällisesti. No, opetus muuttuu erittäin paljon, toisaalta taas ei muutu. Eli oppikirjaa opiskellaan ihan samalla tavalla kuin lähiopetuksessa, mutta tekniikka on ollut ainakin alkuvuosina etäopetuksessa enemmän läsnä. Itse laadin jatkuvasti paljon erilaisia sanastoa ja rakenteita harjoituttavia verkkotehtäviä ja kielipelejä, joita on ollut helppo antaa etäalustalla linkkinä oppilaalle tehtäviksi ja kaikille taivaan eriyttävästi. Ja nyt kun kännyköiden käyttö on yleistynyt ja oppilailla on niiden käyttöön vanhempien lupa, on minun helppo heittää myös lähioppilaille näitä sanastoa ja rakenteita harjoituttavien tehtävien linkkejä WhatsApp-ryhmämme kautta. Ja kun annan oppilaille nettitehtävän, jaan etäoppilaille linkin etäalustan kautta ja tehtävä tehdään tietokoneella. Ja lähiryhmäläisille jaan saman tehtävän kännykkään WhatsAppin kautta ja jos ei ole kännykkää, niin luokkaan on tuotu Chromebookeja tai läppäreitä. Alussa koin hankalaksi etäopetuksessa niin kuin suullisten harjoitusten tekemisen, mutta nykyään tekniikka taipuu siihenkin, eli suullisia tehtäviä etäoppilas pystyy hyvin tekemään parinsa kanssa omassa etähuoneessa, jonne minä pääsen seuraamaan
Lisäksi oppilaat tekevät mielellään erilaisia videoita kännykällä, joita he jakavat minulle WhatsAppin kautta. Ja ääntämiskokeetkin onnistuvat esimerkiksi WhatsAppin nauhoitustoiminnolla. Et kyllä monia asioita aina joutuu miettimään. No, etäkoululla on aina etäohjaaja oppilaiden kanssa. Lakikin sen vaatii. Ja etäoppilaat tulevat ajoissa tunnille ja tunti alkaa kaikilla kouluilla samaan aikaan. Etäkoulut ovat aina huomioineet sen, etteivät järjestä esimerkiksi uintireissuja Saksan tunnin aikana. Eli yhteistyö on aina ollut erinomaista kaikkien osapuolten välillä. Kunta on tukenut hienosti tätä ja antaneet oppilaalle mahdollisuuden panostaa tähän vapaaehtoiseen Saksaan. Ja kokeista, niin paperikokeet olen aina lähettänyt ajoissa kouluille, mutta olen tietenkin pitänyt myös sähköisiä kokeita ja sähköisiä sanakokeita. Etäohjaajat valvoo nämä kokeet aina ja minä olen kokeen aikana etänä läsnä, jos oppilaalla on jotain kysyttävää. Ja kokeissa on aina myös kuuntelukokeita, joita minä sitten pyöritän. Ja kokeen jälkeen etäohjaajat lähettävät kokeet minulle tarkistettaviksi. Sitten olen tietenkin lähettänyt etäkoululle myös muuta materiaalia, esimerkiksi MAPin opettajan materiaalipaketin, josta voi monistaa pyydettäessä lisämateriaalia. Kirjan teksteihin, sanastoihin olen laatinut kääntökortteja, paperikääntökortteja ja laminoinut ne ja lähettänyt kaikille kouluille. Sitten minun pitää aina muistaa ajoissa viestittää etäohjaajille, mitä muuta oheismateriaalia oppitunneilla tarvitaan, että tarvitaanko esimerkiksi värikyniä tai noppia, monisteita, käsinukkeja. No, varsinkin hybridiopetus vaati opettajalta 2-3 opetussuunnitelmaa tunnille. Lähiryhmälle laadin oman suunnitelman ja siinä samanaikaisesti, kun on niitä etäoppilaita, niin etäkoululle sitten toisen suunnitelman. Eli jos etäkoulu on useampi oppilas, niin parityöskentely onnistuu hyvin, mutta jos koulu on vain yksi oppilas, niin mun täytyy miettiä, että miten hän tämän kyseisen tehtävän suorittaa. Usein yksin opiskeleva saa parikseen toiselta etäkoululta olevan oppilaan tai viime aikoina olen heittänyt lähiluokassa olevalle oppilaalle Chromebookin ja kuulokkeet ja ne ovat sitten tehneet sitä paritehtävää siellä etäalustalla omassa etähuoneessa. Mutta nämä toiminnalliset tehtävät ovat haasteellisia, eli suorittaa etänä. Tai usein me harjoitellaan, tai meillä harjoiteltiin tuossa Saksan tunnilla numeroita. Mulla oli lähiluokassa toiminnallinen tehtävä siten, että se toteutettiin siten, että mä olin kiinnittänyt luokan ja käytävälle eri puolille sinne seinille A4 monisteilla olevia numeroita ja oppilaat liikkui lähikoululla pareittain. Toinen pareista sanoi numeron saksaksi ja toinen etsi sen numeron seinältä ja lätkäisi numeroa kerran kärpäslätkällä. Etäkoululla, jossa oli 2 oppilasta eikä kärpäslätkiä, niin oppilaat piirsivät toistensa selkään sormella numeroita ja sanoivat sen saksaksi. Sitten tällä toisella etäkoululla, jossa on vain 1 oppilas, niin tämä kyseinen poika sitten hyppäsi hyppynarua ja laski sitten numeroita saksaksi etu- ja takaperin. Ja lisäksi hän kierteli koulussa ja laski esimerkiksi lamppuja. No, parasta on, että saan Iidin nuoria kansainvälistettyä. Itin lapsia ja nuoria ja kannustettua heitä kielten oppimiseen. Haasteellisinta on opettajan työn määrä ja mihin kaikkeen opettajana joudun taipumaan. Toisaalta tämä on parasta opettajan koulutusta ja itsensä kehittämistä ja
Ja itse oikeastaan nautin kuitenkin erilaisista opetuksen haasteista. Oppilaiden oppimista seuraan jatkuvalla näytöllä, tuntiaktiivisuudella, kokeilla, palautustehtävillä ja etäavustajat laittavat myös viestiä ja kertovat esimerkiksi, onko läksyt tehty. Ja sitten kun on kirjoitustehtäviä, niin joita en pysty silleen etänä tarkistamaan, niin oppilas ottaa siitä valokuvan ja laittaa WhatsAppin kautta minulle ja minä annan palautteen sitten samaa kautta. Laitan oppilaalle ääniviestin ja, tai kirjoitan sinne vastauksen. No, joka päivä käytännön kautta opettelen yhden asian kerrallaan.